lapset nukkumatin luo höyhen saareen. Pikku tontut ketterinä tuo taikaveneen. Uuden aamun koittohon herätä niin hertas on. Joutuin vain nyt nukkumatin luo höyhen saareen. Isä kulta, nytkö mä tajo, meit ei väsytä. Korkeella on vielä aurinko, täytyis leikkiä. Emme malta herretä, vien ei maata kerretä. Joutuin vain nyt nukkumatin luo höyhen saareen. Nukke Maija täytyy jouduttaa ensin nukkumaan. Kasvot pestä, vuoden valmistaa, sen kai tehdä saan. Leikit kun on lopussa, maata käymä riemulla. Joutuin vain nyt nukkumatin luo höyhen saareen. Tän laulun on kuullut sulta niin monta kertaa. Lyhennettynä versiona. Kyllä, aina iltaisin, joko kun mä sanon, että mua väsyttää. Minä niin laulat. Niin. Sä nyt joutuin vaan nyt nukkumatin luo. Tai sitten vaihtoehtoisesti, kun mä en halua mennä nukkumaan, kun mä sanon, että kyllä mä vielä vähän aikaa kirjoitan ja sit mä luen vielä muutama sivua, niin sit sä rupeat kans laulamaan. Menisit nyt jo vain nukkumatin luo, höyhen saareen. Jos se uni tulisi paremmin sitten, kun juuri näin. Kokee vähän väliä. Kun mä olin pieni, niin televisiosta tuli aina illalla kuuden paikkeilla se nukkumattiohjelma. Mm-hmm. Ja siellä se nukkumatti heittää, ne on niitä semmosia nukkeja, mm-hmm. jos sä oot ikinä televisiossa nähnyt. Niin se nukkumatti heittää sitä unihiekkaa, aha. Niin me aina mun sisarusten kanssa pistettiin silmät kiinni ja me ei ettei koskaan roskii. Katsottu sitä. Ettei se vaan sieltä televisiosta tule meidän silmiin ja nukuta meitä. Niin aina kun se heitti, niin me pistettiin eihän silmät kiinni. Eihän se ollut se Markus-setä sitten. Ei ollut, se oli eri. Markus-setä oli radiossa, nukkumatti niin. Televisiossa. On se tainnut lopussa olla sitten loppuaikoina jo sitten televisiossa. Ihan totta. Kyllä se oli varmaa. Okei. Että se siellä teki sitä ohjelmaa. Niin se voi hyvin olla. Joo, mutta tämä nukkumatti, mitä me katsottiin, oli semmoinen itä-saksalainen ohjelma. Joo. Mutta kun siinä ei ole mitään puhetta, niin sitä näytettiin kyllä monessa maassa. Mm-hmm. Kyllä, kyllä. Joo, semmoinen tuli tästä mieleen. Se oli semmoinen vielä saksaksi laulu. Sandman, lieber Sandman, es ist noch nicht so weit. Wir sehen erst den Abendgruß, ehe jedes Kind ins Bettchen muss. Du hast bestimmt noch Zeit. Miten tää tuli mulle mieleen joku 20 vuoden takaa? Siinä ne lapset laulaa, että nukkumatti, nukkumatti, älä vielä tule, että ensin sanotaan ilta terveiset. Toivottavasti sinulla on vielä aikaa odottaa jotain siihen se suuntaan. Se on niin hyvä pää semmoinen, että siellä pysyy. En kaikki. Tiedä, menikö ihan joka nuotti oikein, no, mutta sanat ainakin. No, se oli kyllä ihan, niin kuin oli sitten kirjasta lukea. Joo, yhtäkkiä se jolahti mieleen, kun rupesin muistelemaan.